me. Hey. Tuli vissiin tasan peli, kun tuli terroristi pois. Mikäs nyt suunnitelma? Tuntuis olevan poru. Vihu tulee täällä. Ai jää, keski oli. Se Hei, hei, nyt on tulossa. Mitä tämän kanssa? Ei muuta. Mitä te pojat touhat?
oikea.
Miksi sä tohon oveen päälle? James Bond, yeah. Follow me.
juota. Pitäisikö mennä tuohon nurkkaan tähän, mikä täältä kuuluu? Missä on tässä ikään? Roger that! Missä on ainakaan? Oi ei! Mä osuin toisin. Ei. Ennen vielä se ei huomannut meitä. Tupasta vasemmalta tulee joku hiipi. Se pisti odottaa tossa. Mä ryntään sekin. Ei se olekaan tässä. Tuossa se käveli, se lähti sinne takas. Vieläkö pommi? Ei ole tätä ilu. Pian pommi peili ja mulla taas sit. No. Tuli A. Fire in the
No niin. Niskurin voi yllättää. Tarvii joku ase. No. Se on perkki. Tätä tykkistä. Sulla on valu. Justi. Hyvä. Bomb has been planted.
Sector clear. Roger, affirmative. I'm in position. Stick, get in position and wait for my- Hold this position. Affirmative. Yhkeleillä. Joo, kuukkona. Pelätty iskurilta tulee. Joo. Pelätty iskuriin. Kauhua maailmalla herättänyt. Sector clear. Fire in the hole. Affirmative. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Terrorists win. Got it. So many people are in for him. Oh, yeah, please. Sector clear. Fire in the hole. Get in position and wait for my go. Affirmative. Fire in the hole. Tuosta toiseltakin puolella. Joo. Tarkkaan. Nyt on aasta. Joo, siinä se on. Ai ikä, ai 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 ai. Hei! Oi oi oi. Paha epäonnistu. Need backup. Fire in the hole. Fire report in, team. Wait a minute, cool. Got a week. Negative. Fire in the hole. Boom. Se leimattu se. Niin just perä. Ei se heitä. Counter-terrorists win. Minä se heitän. Joo. Let's go.
Cover me. Bomb has been planted. Terrorists win. Lock and load. Fire in the hole. Fire in the hole.
Aha. Rampilta vaan täysin. Ei mitään valoja vittu, menee menee. Ooo, tuo. Vihulainen. Mene, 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 mene.
uusiks. Joo, tai siivo. Smoke sinne ja sit mennä. Ei mennäkään enää. Kova pelva. Fire in the hole! Fire in the hole!
vittua. Hallissa yksi ja pihalla.
Mitä vittua? I believe I can fly. Counter-terrorists win. Lock
Pimero. Mitä pi... Fire in the hole. Nyt on tällainen haaste tässä. Tämän ison kanjonin ylittäminen. Pienen boostin avustuksella. Tätä ei ole kukaan vielä yrittänyt. Miltä näet? Mulla on taiteilijoita. Selvä. Suoraan kanjoni. Mä oon puukottamassa pari ensikirjoksia niitä tasoja. Lock and load.
Niin jos odottaa, että siinä on joku. Varsinkin, että siinä on taiteilija. Niinpä. Modernin taiteen performanssi. Näytkö ampuvan niitä? Täällä. No ei tuu. Joo. Siinä on viimeiset tästä lähtöviivasta. Ei viivu tulleen. Noni, arvostelee ammu. Okay.
ongelmia. Tuossa on hiukan telinä esiin, mutta silti lensi aika hyvin. Meidän moraa-yksikkö oikein toimi. Kattokaa nyt. Onko tornia mora? Niinpä. Onks se alhaalla? Kyllä siellä on. Oho, siinähän oli joku. Oi löytänyt. Ai joo, tää tekee. Minä on semmonen paksu savupyö. Savu kertoo. Ilvesä ois. Oi siinä on jo.
Äiti valoi tän. Moi Maus. Moi. Kuka astuu seuraavaksi leijonan kitaan tänne? Niin. Si. Kato tää muraa. Se on meidän backup. Joo, backup. Mennäänkö oveen? Minne? Sen oveen päälle, tuo vasen. Sit kun ne kävelee siitä alta, niin kypätään siihen perään tai toinen karkuus. Joo. Hommankin sopivasti täällä ylhäällä. Ei vittu, vihu tulee tuolle. Tää on perä. Oho. Se on kuollut. Ei tänne ihan onnistunut. Ei ollut tarvitsin nopea. Ajat mulla täällä avalla. Tulee vielä kiire. Uudesta. Iskryhmä on vähän vaikeuksissa tämmösen yksinkertaisessa asiassa. Granatin kanssa pääsis tonne nopeen. Oi. Se ei liutule tosta alhaalla. Joo. Oi oi. Sillä näyttää. Joo, joo. Mä kirjoin selkeä. Mitä täällä tapahtuu? Enemy spotted. Mä en mitään. Mennäänkö tuonne Lianin päälle? Joo. Ehkä ne. Minne? Mä haitan tänne.
Sitten ihan hiljaa, sitten mikä mieltä ohi. Ja hiljaa toisella avikeen. Oi. Mä en usko, että on ne täällä. Hei! Hyvä idea, nousko vielä hypätä samalla kuin ampu. Mä osuiskin kerran, 66 tämän. Miten se kuuluu? En mä tiedä, jotain terästä. Tässä on niin paljon silikoonia tuon Steam-kuvan perusta. No joo. Siihen jää kai. Ja jotain muuten. Jäsi. Täysillä päivää. Valoja sinne. Jouluvalo. Joo, hyvä. Joulupukin apuri tulee täältä. Tuomaan lahjaa tänne. Tällainen piipittävä laha. Mä kilttejä lapsi. Pitsikö ees vielä yks savun, jos mä niitä on pommi? Mä katson ehkä lyhkeestä ne savu. Joo, sieltä oli kuvaa. Oi. Purkama sen. Mä muroin. Tästä näin varmaan. Tämä asui sen perin. Joo, se ei viites kerro. Aalto. Nyt se on alkissa. Ei, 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 ei. Yli-inhimillinen suoritus. Kaata nyt koko. Oi. No joo. Ei isku yhdelle pärin.
Oh!